Kertojana vanha emäntä Palagia Larikka. Hän on syntynyt Salmin pitäjässä Lunkulansaaressa 10. lokakuuta 1885. Nauhoitettu 29. kesäkuuta 1962 Maaningan Käärmelahdessa. Ai en minä sitä muista, milloin olen tullut maailmaan. Sitä en muista. Niin. Tämä on siinä leikkiä jo. Sitä harva ihminen muistaakaan sitten. Mutta Lunkulansaaressa synnyitte. Joo. Siinä olen syntynyt. Siihen olen kasvanut ja siihen olen elämän aikani viettänyt Siirtola lähtyä asti. Evakkomatkaan asti siinä olen elänyt ja kasvanut. Milloinkas te lähditte evakkoon silloin ensimmäisen kerran? Vissi oli 39. Pitäisi emäntältä se parempi kysyä, jos minä erehtyn tätä sanoa. Muistaakseni piti olla 39. Puhukaa vaan, sanelkaa vaan vanhaa salmimurretta, niin Anteeksi. älkää kirjakieltä. Joi erehtyn. Joi pettää minut. No niin. Kertokaa siitä evakkomatkasta. Voi sitä evakkomatkoa, en voi kielin, taas menee se kirjakieli joukkoon, se menee. Sitä Siirtolaan lähtyä, sitä en voi niin kummiksi kuvitella, enkä voisin sanoa, se oli niin jykeis, ylen jykeistä, en mä voinut niin yölöis maata. Lapset oli, minulla oli tyttären lapsi, niin kuin yöksissä, ei mitään ollut hoidettavana, no se oli vain yöksissä minun luo. Niitä Palasen-Pias oli tytär naimisissa, hänellä oli lapsia, 5 lasta, no minun luo oli yksi siellä yöksissä. No, sitten makuammo illoin rupeamme maata sitä varuammo sotua, ikkunat on peitetty odjualoilla, varuammo sitä sotua kontutuloussota. Yöt makuammo, 2 yötä makuammo ja kengät jalassa, sovat päällä. Aamusikat kaivettiin metsään hautumokamas. Sinne veimme sopua, sinne veimme lakilampua. Sitten yön aikaa menemme tänne hautaan. Olemme siellä haudassa, tiemmä sitten säilymme. Ei meitä sitten enempää vihollinen tapa. Tässä menee muka ohi tie. Ai ei muka niin rojinnu. Kuin tuumaitsimme, toisin tielot mentiin kokonaan. Minun ukko oli linnoitustyössä. Hän ei ollut kodissa. Ei vie sinne sahpia mennä, vie pitää. No, sitten meille tuli yksi iltu käsky. Sto pitää illalla kello sanon 6 vaimin suorittaa joutuu autotulo ottamaan. Eikö pidä muut ottaa, niin mitä kerran kun sopua päälle, niin sopua, tai niin evästy ei pidä ottaa, evästy siihen on ihan tarpeeksi matkalla. Autotulo ottamaan pitää joutua. No, ka meille tämä itku, meille tämä
sanomatoi katkera, sanomatoi paha mieli. Mitä myö? Sitten myö lehmät työnnämme matkaa. Yhteen tytön työnnämme lehmien kera. Sitten toisiin jäyhäi kotiin vie. Sitten hän lähtee lehmien kera sinne menemään, myö jäämme kotiin. Minne saa hyö? Minne asti mennään lehmien kera? En malta sanoa. Sitten meille tulee lähtö. Sitten myö kerjäämme puutorat tai evähäntä koulun pihata. Siellä on autot vuottamassa meidän auto. Tai posol. Tämä on jo venäläinen sana posol. Tai posol matkaa. Sitten menemme, anna mustoittelen. Sitten menemme, Kotkaniemellä on vie, Morsupudi 15 virstua sinne kirkon kylään, kun on se Piesalmin kirkon pitäjäpaikka. Sitten menemme sinne Salmiin. Emmo mennä, katso, erehtyin jo. Jo on kai rahvas menty, me olemme vain siihen muutama rahvas siihen kois. Toiset on jo ennen menty. Meidän Euloniketä ihan tyhjät kylät, kun tules päässyt ja kai koko Salmin puoli on ynnä riehuu tules kai polteta sie. No meillä on kammo käsissä. Meitä varauttaa. Nyky on meille tässä kuolen tuli eläminen. No, sitten minun ukko tulee siihen linnoitustyössä. Minä sanon, mitä sinä nyky ruoat, lähteetkö vai vietäs vuotammo? Sano, ei niin mitä ole hätiä. Hän menee sinne rantaan katsomaan Salmin puolelle, mitä näkyy. A meillä oli naapurissa jo rajapitäjän hevosia tuotiin sinne naapurin talliin Mansilassa. Sie 2 poikasta oli, siis 2 brihatsua oli, musta hevosbrihatsua. Meillä sanotaan läkkiä vai jäädä, älkää ruvekkua tää. Lähtemme, ajamme Lunkula, sie on se, sanoisin, vartiopaikassa sotilas. Sie on ne sotilahata, sie on antajat, neuvonantajat, läkkiä vai sinne. Myö lähtemme naapurin tytön kerran, ne 2 brihatsua, minä panen 2 askia, 2 askia, sova-askia, ne on vuoteaskit. Sova-askia panen sinne rege, dai posol, Hospodi posolahos, toi Kristos, dai lähtemme. Sitten ajamme sinne virstua 10, sie on tulli, missä oli ennen se tullipaikku. Menemme sinne, sie on rahvastu. Sitten mitä pakisou. Sitten lentokoneet lennetään. Sitten sellaista hulinua hälinää on. Sitten vie hevosen ajajille annettiin orsat. Taiteen sanoa. Orsat annettiin, jotta sto vähän on miehiä, teidän pitää jäädä tänne avomieheksi. Ai kun ne brihatsut ollaan muka hyvillään, kun suohan orsat käteen. Ne kun rasataan, puhistetaan. Mutta viekää vähän pihalle kuuntelemaan, mitä kuuluu. Joku tulee se vihollisen lentokone. Joi tulou, tai brihatsut tai toiset saldatat, ketä hypätään pihalle sinne katsomaan tarkastamaan,
hyvä otaimenen lentokone kus tuli sinne meni ei kun saatu ampua mutta sitten poroskat loppisi heille sinne tultiin Pertsiin ei ole niin mitä tyhjänä no hyvä me sitten olemme sen yön siellä sitten minun ukko tulee jälleen omalla hevosella naapurin miehen kerran tulee jälleen sinne hänellä jo oli sodasti sinne jäädä yksin kun ei ollut niin ketä rahvasta no tai me olemme yön sitten Huoteksella sitten sotamiehet meitä lähtee meitä pitää vielä Poikkilahteen viedä sitten sillä viedä moottoriveneellä viedä meidät poikki sinne sitten sieltä tulee Uuksun asemalla auto meitä vastaan siellä jo puhelimella soitellaan zvonitaan toinen toiselle zvonitaan että tulla pitää tie on rahvasta otettavaa mentäviä no tai tultiin meidät saatettiin sinne kun menemme sinne Poikkilahteen ajamme Liimataisen Pekko ihan kirkkaat kyyneleet vuotaa silmissä sanoi minun ukolle sanoi Mikko uskolivällä meitä tapetaan me emme kestä suuri valtio eis meitä tapetaan hän ihan itki ihan hyvin suuri musiikki Ylen Tjoma ihan elävät kyyneleet tässä juokserossissa ja hän itki no sitten et hän mitä auta mitä tulee niin tähän pitää tyytyä sitten vietiin sinne toiselle Uukselanpään puolelle sitten siellä on pieniä lapsia siellä on suurempia pimeä on tiedätkö joulukuun pimeä on eikä voida lapsia kantaa eikä nimillä voida viedä sitten käytiin kylässä rekytty sitten rekysellä vedettiin sinne kunnes ne autot tultiin vastaan rekysellä vedettiin sinne pieniä lapsia olimoisia lapsia joukossa sitten meidät vietiin Huukson asemalle sitten meidät pantiin härkävaunuun sitten lähdettiin viemään se oli onni hyvä että ei mitään vaaraa että ei niin mitään tullut sellaista hätää meille Torokalle kai lykystyi hyvin juna meni hyvin eikä ne koneet meitä kesken kai meni hyvin sitten meidät tuotiin Varkauteen sitten vietiin suuri koulu oli Tiilinge koulu no meitä sitten olemme me uudet niin kypset sitten meitä on aika hyviä rahvasta matkan varrella meitä lohdutellaan jotta tietävät sen meille minkälainen miitos oli paha mieleltä se suuri trevo kun meille lähti että sitä kun niin maatu jalkojen alle ei niin maatu jalkojen alle ei lähti edes kuulu ja miitus se on matku pimeä sitten meitä koululla otettiin hyvin vastaan annettiin syödä annettiin lapsille jos sopua annettiin kenellä oli tarvis sillä annettiin sopua lapsille no sitten kun ne lentokoneet ruvettiin lentämään Pielisjoen a voi voi nykö
voi nyt kun pommin tähän älä kirjoita ryssä minä sanon teille ryssä nyt kun ryssä pommin koululla tsinkannohai sitten meillä nyt kun vihollinen meille pommin tsinkannohai sitten roti meille jäsnitsiä tämä pane jäsnitsi anna etsitään minä on se jäsnitsi sitten roti meille jäsnitsiä a rahvaastui tiedät kun kutoi mätäsi me kuhmotamme lattialle kumarassa tulkaa mitä tulkaa se on nyt elettynyt no se meni ohi ei se meni siiriksi ei niin mitä rodinnut no sitten se koko liike asettui tuli vähäsen huonteispuoli sitten meidät autoihin sitten viedä meitä sinne kuhu meitä panna elämään tai kunne meitä kylään viedä sitten meitä vietiin niin mäkeen siinä oli tämä emäntä samassa matkassa hän oli nuorikko silloin vielä ja koululle vietiin sitten meille en sitä muista oliko meille mitä ravintoa sitten koululla vai ei mutta kuitenkin paikkakuntalaiset sitten ne tulijat vieraat ne juotti ken ketä otti sitten taloihin pantiin meitä elämään ja sitten me elimme ylen oli hyvä talo suuri isäntä tai emäntä oli vai talon väkeä ja sitten oli piika ne ovat kai sen Manun puolella ikuiset sanat piiku se on ymmärrättehän mikä se on ymmärrän ja sitten oli heille moinen tyttönen vieras tyttönen skolassa taluttiin tytöstä skolassa käynyt tyttönen sitten me olimme sen talven tai ylen oli hyvä olla tai ylen hyvin pidettiin ylen hyvä vieraanlas no vielä voi pitää sanella kyllä sanelkaa vaan niin paljon kuin osaatte voi väsyneenäkin sanella kuka tiesi tai on jo enempi kuin 15 vuotta meille enempihän on siirtolaismatkaa sitten me siitä olemme sitten meille tulee se Susietaan poika ottamaan sinne toiseen paikkaan kunne meitä mukamas Saarijärvellä on meitä Lunkulan saarelaisia määrätty sijoittua lipo en maltani sanoa missä on se sijoitus karjalan kielellä en osaa niin sanoa sitten me menimme sinne ja sitten olimme sen kesän siellä Saarijärvellä ja talven olimme ja Ylenäi oli siis sanomista kai väsyn en voi niin sanoa ka kuitenkin sanon sitten kun tuli se ai nyt joi Suomi valloitti Suomi voitti ja isäntä tulee talojen isäntä siellä sodassa sanoo Suomi voitti jo mennään Venäjän puolella suomalaiset jo mennään Venäjän puolella isäntä kehuu meille isäntä löyhkäy meille minä sanon kehu mutta tämä on löyhkäy kehuminen löyhkäy isäntä löyhkäy meille me voitimme no me sitten muka sanomme voititte saitte meidät palkaksi tänne tässä oli teille voitto tai varissu no
sitten olimme sen kesän, sitten olimme toisen talven, sitten olimme toisen kesän. Sitten tuli sanoma, jo on salmi tyhjy, nyt ei salmi jo meidän viedä. A voi mi. Ei vissiin tällainen kukaan puhu. Minun lailla ei vissiin kukaan puhu. Osaatte kyllä niin hyvin, että noin se pitää joutua. Näin pitää puhua, jos puhuu sitä aitokarjalasta sen aikuisista, milloin minä olin tällainen. Niin, noin. Ei sitä moni enää osaa. No minun ikäiset voivat puhua, mutta ei viitsitä. Ne on sellaisia vielä itsespitäviä, jotta muka ei niin ole. Mutta niin vain oli, niin vain oli. Sitten tuli käsky salmiin menemään. Sitten minun ukko tai poiku lähtettiin edellepäin sinne kesäruotaloon ruotamaan. Sitten muka me menemme jälleen syksyllä. Ja muka hän olikin. Hyö mentiin sitten siihen kolhoosiruotoon ruottiin, leikattiin sitä. Muutu heiniä itse ruottiin tai leikattiin viljoita. Niitä ruokittiin ja sitten me menimme syksyllä, sitten pääsimme sinne salmiin. Ihan jo oli salmi rautatie, kun me lähdimme sitten ei salmissa ollut rautatietä. Mutta sitten välillä, kun me olimme siirtolassa, oli rautatie laittu jo sillä salmissa. Sitten rautatiellä pääsimme sinne salmiin asti, oma kirkonkylä. Sitten me olimme sen talven olimme vielä kirkonkylässä salmissa, emme päässyt Honkolansaareen. Katso, kun kai oli talot poltettu. Kai talot poltettu, kun muutama hökkeli vain jäänyt siihen. Ja meille oli palanut huoneet, karjan kartano oli palannut. Mutta 2 latua jäi palamatta, halkoliiteri jäi palamatta, mutta siellä nurmilla, missä oltiin ne niityt, nurmet, missä oltiin ne nurmella siellä meillä oli latua tai mökkiä, siellä ihan oli aika hyvä, elää voi hyvin, moinen hyvä mökki siellä oli. Ne poltettiin ne, sitten ne saldatat kävelijät. No meillä oli jäänyt 2 liiteriä, 2 saraitu. Heinysaraita, villusaraita jäi. Ja halkoliiteri, se oli ihmeen kaupalla. Se talo oli tässä, navetta oli tässä, tässä oli käytävä. Tässä oli halkoliiteri, tässä oli halkoliiteri. Tässä oli vielä lautuseiny, jotta ei talvella tuiskua luntu pihaan. Mutta ajatteles, tämä jäi palamatta, tämä halkoliiteri. Ja meillä oli koivikkopiha. Koivikon sisässä meillä oli suuret koivut, ikivanhat koivut pihassa oltiin. Ja koivun latvat oli palettu. Mutta tämä jäi liiteri palamatta. No, sit ukko, minun mies. Mitä nyt tehdään? Pitää mennä kesäksi, pitäisi päästä kesäksi ruotamaan sinne omalle pihalta, omille pelloille. Sitten tämä liiteri meni, sie otti lautua, sie oli Kojerannan lautuzavotu, sie osti lautua, sitten vei tänne kotiin, ajoi ne lauvat siihen kirkon puolelle. Ja sitten hän luoti tässä liiderissä
halkoliiteri oli hirressä hakattu. Suuri halkoliiteri oli. Sitten luotiin liiterit luotiin tähän luotiin huoneen, tähän luotiin keskelle käytävän, tähän luotiin toisen huoneen. Tässä oli pystypätsi. Tässä oli savipätsi, leivipätsi. Tässä oli sentsoi keskellä. Sitten se liiterin ukko Sroji valmisti elinkunto, kuinka sanoisin, ihan hyväksi perkiksi se luodi. 2 ikkunaa, 1 ikkuna tähän, toinen ikkuna tähän, perkiin. A Gornitsassa oli 2 ikkunaa. No, kai Gornitsa sitten meille piti jo. No, Gornitsa on kammari. No, sitten me elimme. Sitten kesällä, kun sen ukkosen ruotoita valmisti, sitten me muutuimme, meille oli jo lehmy. Ja sitten me ostimme 2 hiehoa, sitten oli meille jo hevo. Sitten me olimme hyvät eläjät. Ja sitten me elimme sen kesän, sitten elimme tulien talven. Tulien kesän, yhteen kesän elimme, ja sitten elimme talven sillä. Ja sitten tuli tulikesä, sanoisin ensi kesä, tulikesä. Tulikesä, sitten voi Iivanan päivän aikua, joko ruvettiin pakisemaan joituloa ryssä takaisin. Joituloa. Venäläiset, suomalaiset peräännyttiin, saksalaisia pois, ääressä ajettiin siihen Venäjän puolelle. Sitten jo menee pakinaan räsinä. Nykyään meidän pitää tuossa lähteä ääressä. Sitten Iivanan päivän aikua, kesäkuun 25. päivä, 24. päivä, 20. voi olla 3. kun me lähtimme 20. juhannuksena, me olimme jo tie-Savossa. Me kun menimme uudemman kerran kirkonkylään, jo ei junat menty Eikonnikeen, jo kai oli menty, me olimme siihen. No, kuuletkin sinä? Joo. No, me olimme. Ei ole niin ketä, kun yksi emäntä on. Se kaikuu siellä, laitetaan kiinni, sitten kaikuu. Se kuuluu kyllä tuolla. Niin. Sitten meidät, en muista sanoa, kun vietiin rajanpinta, tuotiin. Sitten tuo se meidät Tuusniemelle ja sitten Tuusniemellä meidät pantiin elämään, sitelimme sen kesän ja talven. Anna, älä vai koski, kun miitus vie, sitten meille tuli siirtolaisilla vahinko. Kun lehmät kuljetettiin ihan jalkaisin salmilta Tuusniemen Savossa, ajettiin karjat. Sitten lehmät väsytti, nälkävytti, ja ketä kui. Sitten kun tuli lehmillä moinen ruttosurmu, punatauti, mitä. Meillä oli jo 3 lehmiä sinne Tuusniemelle mennessä, oli jo 3 lehmiä. Sitten meille lehmä kuoli Tuusniemellä. Sitten toinen piti tappaa, toinen tuossa tuli läsiäksi.
eläinlääkärissä lääkäriä ei ollut a pieniä niitä karjakkoniekkoja ne ei niin mitä maltettu se neuvoa no sitten kolmas lehmä piti meidän omakätisesti tappaa tai suolata itselle sitten se sitten meidän se loppi karhu kantoi siihen meille sillä kertaa loppi sitten me olimme sitten meillä oli 2 poikaa joukossa tämä ukko tämä minä tämä oli vielä tyttökin toinen yksi tyttö oli sitten tuli meille moinen tuumuta lähtien Muhokselle siellä on tehtaspaikku Savotuassa on äijy tämä Ruoto on Rahvahalla nämä meidän lihat kun ollaan nuorenta ruotajat käydä siellä Ruotolla no sitten me Muhokselle sitten menemme Muhokselle tai lihat päästään Ruotoon 3 vuotta olemme Muhoksella sitten minun ukko kuoli sinne Muhokselle nyt on heinäkuun 27. päivä kuolinpäivä 16 vuotta tulee hänen kuoltua sitten meidän lihat jäi ilman neuvon antamaan oman neuvon nojalla sitten näitä meidän kyläläisiä ja meidän pitäjäläisiä tänne Mainingalle oli merkitty sitten he muka tuumattiin tai me otamme tilan ja lähdemme muualta rupeamme sitä maamiehen työtä ruotoa ruotamaan kuinka on ruottu ihan puolivodiedoit kuinka on ruottu muka ei me ruoamme puolivodiedoilla jäljiä sitten tänne tulimme nyt en muista äijäkö vuotta ollut tie oltua mutta ties nyt olemme mutta nyt huuka monen kun jaksani paista nyt olen ja kai olla siellä tietäjällä on se vanha asia niin sitä mitä silloin Lunkulansaarella oikein vanhaa aikaa mitä töitä siellä tehtiin kesällä siellä oli heinäteko ihan tähän aikaan ja oli ei siellä ollut savotua eikä ollut niin mitään firmaa ne oltiin maaruotajat musikat maanmusikat oltiin a minä olin minun koti oli hyvä missä minä kasvoin eikä ollut maatu eikä ollut mantua koti oli hyvä minun tuotto oli Piiterissä käynyt minä käyn Piiterissä 3 vai 4 kesällä vielä kai Kronstadtassa kävin keneltä niin kuin siellä niin miten te hypyrkäitte mitä tein niin kun äsken puhuttiin siitä ei minusta se kai on mennyt ohi nyt no sen pakisen kun minulla oli minä olin vain sanon ansiomiehen tytär olin ansiomiehen eihän pitäisi minun paista ansiomiehen tyttäreksi pitäisi sanoa karjalan kielellä minä jo mätän ansiomiestä siihen no ei se haita jos vaan silloin tällä tulee minä olin moisen musikan tytär no tuotto oli kutakuinkin palkkainen sen aikuisella palkalla kutakuinkin mamma oli tuossa kutakuinkin ihmisiä ristittyisiä pätiä hän ruotoi hänen kädessä kai lähti ruovot mitä vai piti sen aikuiset ruovot kai hän ruotoi tai me lapset sitä mukaan olemme siihen muka tottunut sitten minä muka kävelin 3-4 kesää kävin heinäkuussa ruovoin maailman kerran heiniä meillä lehmiä oli aina olemassa vaikka hosu oli tuottomoinen
ruotaimusikko. Ei ollut erikoisherra, mutta pikkuherra oli. Hän oli sen aikuinen mies, kynämies. Ja oli kohtalaisen sanon omaksi tuotakseen aika sellainen nerokas. Kirjunielo Sanasuore oli. Se antoi laskua. Heillä oli erään kerran oli heille väliaikuinen lastenkoulun opettaja, kun kouluun ruottiita sitten eulut kouluttivat sitten heille vuokrattiin yksi huone. Hän antoi opettajalle laskun, niin hän opettaja ei voinut laskea. Oli minun tuottomoinen sen aikuiseksi ihmiseksi kynäkätingitä koulun käynyt. Siksi hän oli pieni herra, voin sanoa. Ja minulla oli hyvä, minun ei pitänyt niin vaikka olin olin minä moisen musikan tytär ja moisen perheen, meitä oli vain 3 lasta. 2 poikaa, minä tyttö, minä tytär yksi. Ja 100-vuotinen Buobo oli perehty. Minä sain olla ainoa kois, omaa ruotua, sitten kehräimme, sitten kuvoimme, ja vielä välissä nuottua pyydimme. Ylen oli lysti. Ylen oli lysti kesällä nuotalla käydä. A kun luotokaan käymme, vielä meillä oli siikuverkot, tai muuta verkkoa oli. Sitten vielä käymme siikua pyytämässä loittuukse, Ylen loittuukse, luotokan sinne merelle, sanotin Lahteen, Laatokan merelle. Ja kun sitä siikuverkkoa veimme, sen hyvin mustan, tietysti mustaa piti, sitten minä olin jo noin 7-18 ikäluokan, kun minut otettiin joukkoon sinne verkkoloille. Kun ensimmäinen siivu tuli, ja kun se puhkatti, ja se sulatti, ja kun sitten se verkkoriäty veitti, sitten se siivu syötiin. Se verkkoriäty veitti, ja järille veteen laskettiin. Sitten se oli heille salouku. Se oli salouku heille. Siivu syötiin suola, niin se oli sitten kunnon rapusku se oli. Sellaista, et ole niin sinä syönyt, eikö tuossa tämä Rädin, hän ei ole siikuverkolla käynyt. Hän ei ole musiikko, kun hänen se nuoruusaiku meni jo tästä Toratelta Rauhaan hoidelle. Tämä on kapteeni, sotakapteeni. Niin se oli hyvä sitten. No, sitten minulle tuli se ikä, jotta minulle tuli kotiin ja pitää sekin kehua. Sekin löyhkiä pitää. Sekin löyhkiä. No sit minä tuumasin, pitää mennä. Miehellä kertuuhan mennään. Ei siihen aikaan kahtu menty. Kahtu kertoa miehellä, mutta nykyään vai minä ihan inhoon tätä maailman tavua. Kun menee miehellä, vuoden on 2 on eroa ja ottaa toisen. Ennen ukko ja tuonne, ennen jakku tuonne. Häi toisen kerran jo papin edes menee. Voi. Minä on kallis nyt se jielo. Ja Jumalan sanalla toisen kerran siunata tämä. Voi. Mitä Jumala meillä antanut sinne mentyy. Tä ei tyvy yhteen. Ja tätä on monta kertaa. Lehteet luen. Vihkot luen. Moitiita vie korkeampi sukuset. Prostoi ihminen, prostoi ristikansu. Ei ni targie, anetse. Viisas. Se sit pitää kutjovua. Voi. Minä sanon vai kun minä vai kun minä pappi olisin häi.
ta kun moinen puoro tulisi ventsaittavaksi. Minä näet sanoisin snoive, snoive, snorevät. Vot tämän siunauksen antaisin moiselle puoraalle. Miten teidän häät vietettiin? Voi meidän vihillä käimme ja sillä siisti. Ei mitään erikoisempia ollut. Ei, kun sanoi muuan keisarinna vai kuningattarolla, minun sopijan häis ei pidä jäädä vuoksua vailla, niin mi kohtu. Ne pitää olla juuri täsmälleen, mutta ei meille ole niin kynnen mustua sitä sinne päin. Vihil vain ja kiitos Jumalalle sillä hyvä. Ja silloin eletty jo tänne asti. Kiitos Jumala, hyvin on mennyt. Niin, äsken te sanoitte, että olette tehnyt kaikkea työtä. Muistatte, miten silloin ennen vanhaa heinää tehtiin? Miten? Viikatteella niitettiin siellä. En minä niittänyt, minä en saanut niittää, se oli aika ohi mennyt. Sellainen kovervarsi, nengonen. Olettohan vaikka Hosei mun jalka sirkuksissa nähnyt. Terä ja sil vimsutettiin puolet toiseen. Mutta minun aikaa niitettiin kosat, pitkävartiset viikatteet, pitkävartiset. Minä niittänyt olen, haravoinut olen. Kaikki työt olen toisen kanssa tehnyt vierellä, mitä on. Kairuavat olen ruotannut, mitä on toinen ruotannut. Sitä ei minä ole ruotannut. Paitsi puutumetsässä en ole rekiä. Yhty rekiä en ole eläissä tuonut. Puutumetsässä. Enkä yhty heinähäkkiä ole yksin tuonut sarais, riivatoille. En ole tuonut. Ja monta ruotoa minulla on vielä ruotamatta. Riihty en ole, kerran menin naimisiin. Riihellä on meille ja konhan nyky konehilla häippuu masinoilta puijahda konehilta ennen riihissä. Miten se vilja leikattiin ennen kuin Chirpil, minun aikaa chirpil. Että kuhlahin laitettiin ja seisoi pakotvan pellolla vilja. Riihen sieltä se ahtettiin. Näin luettiin minun nuoren ollessa kirjas. Ja vielä minä muistan niitä runoloja. Niin chirpil leikattiin ja sivottiin ja sitten kuhlahin ja ladoh vie. Mene jo. Oliko talkoita? Päiväläisiä pidettiin. Päiväläisiä. Ei tallossa ollut. Joskus siellä harva se oli erähästaloissa, mutta ei meille niin konsu. Minun musiikku oli moinen. Hän ei ollut moinesto, hän olisi tallottu pitänyt lipo mitä tahmoista huvimenua. Lystiä. Ei. Hän ei viinuhumalassa ollut eläissä, minä en nähnyt. Ja vanhanpuoliseksi jo eli sit vasta jonkun kerran hän tupakan savun vielti. Sellainen musiikki oli. Siksi se meille ei tallottu pidetty. Viime päivä kyläläisiä leikkuamalta. Sitten meillä ei ole omaa rahvastu kasvoi. Minulla oli 5 tytärtä, 2 poikaa, ajattele. Eikö tätä ruotajua jo ollut? Oli. Jumalan, kiitos Jumalalle, me ruotajua oli tai hyvin meni. Olisi vain mennyt, kuin oli menemässä. Mutta hyvä on nengakin, hyvä ei nenga. Kun joka kohta se on rahvas oltu minulla niin hyvä. Minä en olisi uskonut, että on nengosen hyvä maailma minä joudun. Mitenkäs riihtä sitten puitiin? Riihessä puitiin, vastoilla lyötiin niin ankarasti jyvät tähkistä irrottaa. Miten Vastoilla. Ahdettiinko se ensin? Ahtettiin, tietysti ahtettiin, mutta minä en ollut ahtin lavalla seissyt yhtä kertaa, en. Enkö villoa heittänyt, villoa viskannut chuppuun. Silloin kun viskattiin minun aikaa, silloin se oli vielä vaari elossa. Ja sitten jo tultiin ne tuulatuskoneet,
sellaiset ja lopussa puimakoneet sitten jo ne kai mentiin ohi mutta riihessä piti olla siihen meidän vaari oli vielä sellainen se piti 4 miestä olla riihessä 3 puitiin varstoilla liot sieppejä siepit ennen sanottiin siepiksi siihen sieppejä ja 4 käänteli lyhteitä sellaiset meiningit ja sitten vielä kun puitiin ja viskattiin lykättiin tsuputa tsuppua se vilju ne huonompi vilju jäi torokaalta tähän keskelle a hyvä vilju leipivilju meni nurkkaan tuonne kesken kasvun jäi se oli keveä torokaalla sitten pihalla hurssi levitettiin sitten tuulattamaan sitten tuulatettiin tuulella silloin kun ei ollut konetta mutta kaihan aiku järjestyy nykyaika jos se kun Oliko siellä minkälaiset myllyt siellä oli? siellä oli minun aikaa mitä minä muistan ihan aika hyvät myllyt ja meidänkin pihassa oli ollut vaarin tekemä ja vaarin veli kun oltiin yhteinen perhe tuulimylly oli meidän pihassa mutta sitten kun se ne tultiin ajalliset myllyt sitten se heitettiin hierä kokonaan se Minkälainen tuulimylly oli? no en minä nyt en minä malta nyt teille juuri täsmälleen sanoa mutta olettehan nähnyt kirjan kuvissa sanotaan tuulimylly ihan justiin sellainen mylly ja vielä oli minä kun menin Larikkaan naimisiin se mylly seisoi siellä kiviköllä mutta sitten purettiin sitten riisittiin hiera se lasit Miten niin? kivet myytiin Mantshin suorelle ja takin jäi se mylly vielä nykyäänkin seisomassa sodan aikaa Hiloilan kylään Niin mitenkäs tuota pellavaa sitten pellavat kylvettiin sitten pellavas kasvoi nenga pitkäksi sitten ne kytkettiin sitten ne piti kytkeä kai se likaheinu ja joutavanheinu vieressä sitten se kasvoi aikuiseksi se kukalla tuli ei edelläpäin tuli kukalla kukki sitten tuli sylkyllä sitten se sylky piti valmistua sellaiseksi vahankeltaiseksi sanoisin vahankeltaiseksi ja sitten se nyhtittiin vieressä otettiin sitten riivillä riivottiin sitten mutta tuumaitsen mitä ne oli katso mitä poltissa pellavat mihin sidottiin ei ole se ei ole kupo roivahat sitten laitettiin roivahat nenkä tällaiset olalla sidottiin sitten vietiin tuonne lampiin ja pantiin painoon kiviä tai pölkkyä sitten se 2 viikkoa likoi siihen vedessä sitten nostettiin hieressä sitten annettiin yön sen valua ne roivahat sitten huomenna levitettiin vai kun Jumala luodisi vihman nykyään sitten pellavat pesisi valkeaksi a kun jos sen levitetään jälleen kuivannohan sitten ne ei rojee valkeat niin sitten ei rojee hyvänmoiset ei lähdettiin vihmoja yhden valkeaiset sitten kun se nurmitsal kuivettiin ne sitten opiteltiin nenga murenteltiin joko päästään joko päästään eroon jo hyvä on sitten kerättiin sitten pantiin kuvoille ja sitten vietiin sinne saralle levon alle
viedi se on kattoka siihen aikaan sanottiin levo levon alle viedi jos toi ei vain viimu kastata räntistele sitten se oli muoti syksyllä kylyt lämmää sitten kylyhahdettiin pellavat huonteksi oli kello 2 astus kyly Nevesky Nousiainen lähti kylyyn loukuttamaan pellavia oi voi viulunsoitin voi vie lähteä no makua vie vähän Nevesky makua vähäsen ja se kuta on vielä pahanmaatuista kun sanoi nouset Järva vai et nouse mitä nyt siis rupeat makaamaan pitää nousta sitten nousee se vie hyvä Nevesky silmät pesee kylyyn lähtee ja kuta ei suutuksissa nousee kehä pese silmiä eikö niin virkka viskoo plaatjus liehun päälle ja paikkuriivun päähän ja kylyyn ja vaimosi loukulla lotauttamaan sitten loukulla lotautettiin sitten toinen ase oli lipsu ja vaimosi lipsuamaan sitten lipsuttiin sitten oli kolmas potjiesu vivontu sitten se kolmas kerta vivottiin a neljäs kerta vielä harjalla harjattiin pellavas tai vielä viides kerta avot tuli hyvät puhtaat pellavat sitten vaimo sakat kehräämään vanhat matuskat kehräämään sitten värkin pyöri nenga a nuoremmat kehrättiin niitä hyviä pellavia vanhoille ei annettu jo sanotaan rikota vanhoille ei annettu sanotaan rikotaan ja sitten kehrättiin ja viiktettiin viiksin puuloilla langat ja puukko suuri putsi perkiä ja tuhkan kera puukkoon ladjattiin ne langat sitten ne keitettiin langat perkissä ennen vanhaan minä vain hämärästi muistan tätä puukkoa sitten langat hevosenreellä ja virsiä ja hevosenreellä ja rantaa ja sitten pitkät puolikat pestiin niitä pieksettiin tuhkia ääreltä ylenvalkeat langat a sitten vielä toisia nagrettiin kenen langat ei hyvin lähtenyt puukossa valkeaksi sanottiin katso nuottoon levitetty ne sinne kenen ei ollut hyvät ei onnistunut se kenen a kenen onnistui sitten se oli onnellinen vodrojin hyvät langat sitten kuivattiin ja sitten vain kankaasta kudottiin ja palttinasta pidettiin rahvaalta ylen oli hyvä pellavas palttin ylen hyvä ja vielä terveellinen no tästä mä suoron nykyään niin mitäs milloin lampaat kerittiin lampaita siihen aikaan oli 4 kertaa vuodessa kerittiin kerta kerittiin keväällä kun pihalla työtä keväällä kun nyt kesäkuun tämän toukokuun vaiheessa paremmin toukokuun puolella kesäkuun sitä vaiheella juuri toukokuun tai kesäkuun sitten kerta kerittiin sitten tuli syksyllä elokuun puolivälissä se oli muoti toinen kerta kerittiin sitten annettiin Pokrovassa villan kasvaa sitten kuta lammas tuli tapettavaksi sitten se lammas tapettiin kuta ei elätiksi se jätettiin talveksi sitten suuri pyhä tuli sitten kerittiin 4. kerta lampaita se oli moinen muoti siihen aikaan 4 kertaa vuodessa kerittiin oliko se mitä niitä villoja sanottiin oliko se niillä eri nimi niillä villoilla jotka ei ollut sen kummemmin kuin villa kuin villu mutta sitten villoissa laitettiin omin käsin kartattiin kartoilla omin käsin kehrättiin sitten nieglottiin sukkua nieglottiin villupaitoa
kudottiin kangas sarku kauhtanoa ja kuta mitä ylen hyvä oli. Ta vie kai sit vanhat akat sanottiin kai leivipalaset pitää lampaille syöttiä kun hänen lämmäs pitää olla sukalta kaikessa villassa kai leivipalaset pitää syöttiä lampaille kun hänen lämmäs pitää olla ta hänen ruuat vie hänestä lähtöä ylenmakea liha lampaanlihat ettäkö ole niin syönyt mostu tuoretta lihaa kuin mitä me olemme syönyt konsu teille herroille sinne lammastuva lammasliha siitä on jengö vanhat Niin, se on totta. no joko nyt tämä sato loppii Niin, miten sarkaa tehtiin? Äsken te sanoitte, että sarkaa tehtiin. no sarkua langat villat kehrättiin rukilla ta oli minä en ole sitä nähnyt vielä kehrättiin värkinällä on kehrätty värkinällä tätä minä en ole nähnyt enkä ole tehnyt enkä ruotannut ole värkinällä villaa kehrännyt pellavaa olen kehrännyt sitä maltasin nykö olisi kuosa eli tervää minä lankua vihjisin sinun viisteenne sinne Helsingin Hanna vie sit ja villat kun ne kehrättiin sitten ne pestiin sit luotiin seinille luojaset oli seinillä nuokalat sellaiset siihen aikaan ei ollut tätä pyöriä seiniä myöten sitten naiset Nevesky se nuori Nevesky loi kankaan se oli keveä kävelemään ei lattiaan jättänyt jäljiä näissä ennen oli rautunuokalaiset kengänkannoissa a ne ei kannat kuluta ennen vanhasmoinen muoti keveänjalkainen kävelyynetkin ei lattiaan kulu se kangas kun luotiin sitten kangaspuut pertsi tai kangas käärittiin tai laitettiin tai asetettiin tai kudottiin tai sarkua jäljellä tuli sarkua no se kun tuli kudottua a sitten edelle höylääminen mitä se oli sitten se villainen kangas kastettiin saippuaan vedessä siihen aikaan nykö ei ole sitä muotia siihen aikaan 60 vuotta takaperin sitten saippuat vetty keitettiin sitten tuotiin kartu sitten se sarku pantiin kartaan saippuavedet kastettiin annettiin hyvin liota sitten jaloilla polleteltiin 2 päivin polletettiin jalalla sitä musiikki polki tässä oli vielä nauha tässä pitäjässä ja tässä vain jalkoja taputteli saran päälle annas olla kun se tuli hyvä sarvu se tuli paksu vanui villainen se oli sitten lämmin laittiinpa sitten ruottiinpa sillä mitä hosu laitettiin stanit lipo laitettiin palttoone lipo ei pitkykauhtaan kaiteksi se päti mutta ylen oli hyvä no joko nyt loppii No vielä, milloin nuo lehmät työnnettiin keväällä? kas sitten Jyrin päivän aikaa oli paras se lehmien työnantaja kun Jyrin pian työtti jalloittelemaan lehmät vai eihän silloin ollut vielä syömistumalta kuitenkin jalloittelemaan työtti Jyrin pian kas sitten kuka oli syömistä kestetä heiniä taloilla sitten syötettiin tanhuilta sitten kun tuli heiniä tai aika sitten johan työtti silloin se aika työtti näkyi lehmät käytiin yli metsän tällä kai yhteisillä metsillä lehmillä kellot kaklata posol menkiä Jumalan kerran Pyhä Jyrki syöttäi suojele katsoi vartoi meidän riivattoi tässä on sinun suoru vie voi pitää Niin, sitten oliko siinä mitään muuta tappoja kun ne työnnettiin ne lehmät? ei en minä ainakaan mitään tunne sellaisia erikoisia tapoja en minä tunne ainakin minun vanhemmille ei ollut ollenkaan sellaisia erikoisia tapoja
enkä niin itse tunne, enkä niin usko erikoisia tavoja ollenkaan. En. Niiden voi mitä minä kertoa. Niitä kertomassa pitää etsiä viisahempi, mutta en minä. Oliko paimen mukana lehmillä? No kyllä ne sellaiset meille kun oli katso suori tila, niin kuin suori, missä me asuttiin, ei päässyt monilla kymmenillä kilometrillä. Suori laitumet kun ne oltiin. No Kutamastaloissa oli joutava brihatsu, oli siellä a kesä ollutkaan, tultiin hillaan lehmät kotiin. Kun lehmillä varustettiin tulen taakse Antti-Miika, mitä antuakaan. Lehmät tultiin kaikki illalla kotiin. Itse ei tultiin. A kes oli joutavia niitä brihatsuja, oltiin siellä. Oli sellaisia. No, mitä mun vie on muuta? Praasnikoista ei ole vielä puhuttu. Voi, no jo on teille. Missä on teille se luettelo? Et ole työ umpimähkähti ja teillä on luettelo. Ei ole. Annapas katsoa. Ei ole. Olga, näin. Praasniekat oli tuossa ylen hyvät. Voi, että ne oli sitten lyskit ja maiset hyvät. Kesällä, kun oli, katso, meillä oli nykyään vasta Taneli meni, et hän uudinut Taneli tulla. Kun Jarmanko oli nekin, et saa pitkin torkua, sitä rahvastu Jarman kanssa. Sitten oli jammuniekkoa, sitten oli torkovoitu, sitten myytiin akubrihatsutta lapset, niitä jammuloita kaikki. Ylen oli hyvä. A brihata tytöt, ne nuoret, ne kenen kerran paitsi vai, ne suovi se oma privatel kädet aiposol. Astutti pitkin torkuata, Ylen hyvin astutti. Se aika oli moinen, eikö mennyt metsä, eikö mennyt kohti korvea. Ne astuttiin tai kodista tultiin tai Ylen hyvin meni. Moiset oltiin praasniekat. Talvella tuossa olisi pitänyt se vielä talvipraasniekku sanoa. Sitten kun tuli kisa, sitten aivoloja kerättiin kylässä, taloja. Aivot sitten illoilla käytiin silloin vesodoilla. Silloin oltiin vesoda, ei ollut iltamia. Niin tietty ei siihen muakylissä niitä iltamiloja. Vesodahan mentiin, sitten siihen brihata tytöt präsitti. Sitten muka sovittiin, ja kotiin brihat käytiin eräs tuomahan. Eräs tyttö niin ottanut, ei sano, ei minulla vie pie suottajua, minä menen yksin. Toinen tyttö otti, se suvaitsi toinen suottajan. A toinen sanoo, ei pie minulla. No annas olla, kun se praasniekku tuli. Pyhäpäivä. Sitten kun briha tuli häi tytty ottamaan hyvä hevol, hyvä kouru perässä. Sitten tytön Jarman kanssa, sitten sie ajelutti syyspäivä, eihän se pitkä ole. Erähän kerran pitkin Jarmankoa sinne tänne ajelutta toi kotiin. Tyttö sanoi kiitoksia passivoluvuus pitämiä. Ja sen kerran briha kodista tyttö kodista Yle niin hyvä. Da. Moisetin suoraan tuolla.